Miksi tuo taas sekoilee? Ha! Olemmeko livessä? Otetaan se live chattiin nyt heti ekaksi. Ilmoitukset tuli. Hei vaan, hei vaan, huomenta. Olin ennen valkkapajaa. Jep. Vaihdettiin vähän tänään ääniasetuksia. En ollut ihan tyytyväinen niihin, mitä olen nyt omia läpipeluitani katsellut, niin pelaan nyt kuulokkeella. Äänet tulee suoraan pleikkarilta. Ja mulla on takapiru. Päivää. Ville säätelee niitä sitten tuolla röissä. Se ottaa etäyhteyden sitten, jos moro moro, jos tarvitsee. Ja taas tuo Tube ei toimi tuolla, se väittää, että ei data. Et ollu eka. Takaveto just laittoi, että hää, olin ennen Volkkarin pojaa. Joo. Ei, väärä nappula. Miksi minä koskaan opi? Tänään olisi tarkoitus aloittaa tällainen kuin The Evil Within. Vanha peli jo itsessään, 2014, mitä mä kattelin, että se on tullut. Itse en oo koskaan pelannut. Oon nähnyt kyllä, kun jotkut muut pelaa sitä, mutta mikä nottei, koska mä sen ilmatteeksi sain, niin vois sitten aloitella. Press A-button. Täysille, koska challenge and overcome your fears. Pitäisikö ottaa kuule ihan vaan toi normaali nyt tällä kertaa? Mä oon aina ottanut sen helpoimman. Tosin, sit meillä saattaa kyllä olla ongelmia. Eli jos mä otan, niin vaan se kasuaali. Päästä joskus eteenpäin. Ei mun muuttaa sun pettiä. Mulla on taas puoliksi läpinäkyvä kuppi. Code 3, Deacon Mental Hospital. 184 copy, code 3, ETA 3 minutes. Copy 184. Sorry, detectives. I know you're just coming off a case, but I'm afraid we're gonna have to make a detour. Sounds serious. Is it a riot? A call went out just before I picked you up. Said it was multiple homicides. Half a dozen units already on scene. 131, please advise. Maybe it's the ghost of that doctor who went schizo and chopped up all those patients. That's not what happened. Some patients disappeared. Some kind of scandal? Still, gives you the creeps, doesn't it? 127, 124, please respond. Joseph, you think there's a connection? It's a possibility. I believe the records were sealed. Anyone on scene, respond. Dispatch, this is Detective Castellanos in 184. What's the situation? Over. 184, be advised. Some problem with Chimonis on the Beacon Memorial. Is there any... God damn it! Jesus! Junior Detective Kidman. Any thoughts? Nothing yet. I'm sure we'll know everything once we get there.
What do you make of it? Connolly, contact dispatch and let them know what's happening. Joseph, Kidman, you're with me. We're gonna have a look around. Right. Miksei mulla näy tässä nyt noin subtitlit? Hello, Yazid. Täytyy nyt, ehkä mä oon saanut tukkani kiinni, täytyy laittaa noin subtitlet päälle. Kiitos. Nyt mulla on itsellä omat äänet liian hiljaa. Värinäks sua ylöspäin. Smells like blood. All right. Stay sharp. We're gonna check it out. Don't let anyone else through this door. I can be an extra set of eyes. We don't know what's happening here. You're a backup. Aika tyly. Täällä on ollut bileet ihan selkeästi. Oo mies, kuulet. Someone alive in here. Oh, really? Mitä sä oot lukenut? Menee taas hetki tottuu näihinkin ohjauksiin. Taking a snur. Mitä mä taas kattelin, suurin osa täällä on naisia. Onko tuo veri? Are you injured? What happened here? Can't be real. Impossible. Ruvik is... I've got him. The security cameras might tell us something. Mhm. Onpas kulahtaneen näköinen etsivä. Mhm. Jep. Joo, ei ehkä sieltä ihan kaikkeista sarpeimmasta päästämä. Niin olin sanomassa tossa, että niin, että toi... Täällähän suurin osa on naisia, niin mistä tuo veri on peräisin? Moro. What the hell? Se tuikkas mua silmää. Kele. Roikutetaan lihaa. Raakaa lihaa. Moi parari. En mä tiedä, haluuks mä kääntää mun kameraa nyt. Herra hyvä, mitä sinä teet? Pyöriin ihan pylly!
Hukku. Aha. Joo. Jos teillä on epilepsiaa, en suosittele tätä peliä kauheasti katsottavaksi. Koska tässä oli alussa vähän mainintaa siitä, että saattaa aiheuttaa kohtauksia, jos... Melkein. Hiioi! Kiioi! No. Iltaa päivää. Au! Ai mun kylkiluut. Joudunko mä nyt sniikkaamaan ton ohi? Ei saatana. How do I sneak? Sneakka pika. This is how I sneak. Mä opin se jo ennen, kun sä opetit se edes mun. Mä saa sitä auki. Jouduks mä menee sen selän takaa? Missä se on? Tuossa menee. Älä muuten tule tänne sitten. Se tulee tänne. Nyt se nyt ei vissi ihan hirveästi hyödyttänyt. En mä tiennyt, että salussakin voi oikeesti niinku kuolla. Miksi tämmöisissä peleissä on aina joku mörssäriolentomies hässäkkä? En tiedä. Niin muuten. Miksi se voisi olla nainen? Okei, eli selkeästikään tuosta ei ole apua, että sitä käy vähän tukkaan. Poniskaan. Pelästyin taas. Can I go here? Mont, shut! Siin meni käsi ja pää. Niinhän meni joo. Meidän täytyy nyt mennä. Mutta minne? Ei se näkyy! Menee taas käsi ja pää. Ihan päätöntä menoa. Kadum. Mannekiineja! Se on ehkä toinen asia maailmassa, mitä minä en tykkää. Hämähäkit ja mannekiinit. Hyi. Vihtu. Mitä myö tee? Kevennystä, niin osaa taas juosta. Kyllä. Tuossa roikkuu avaimet. Vittu, mä olen sokea. Joinkys. Ei se mitään huomaa. Ja sit ei osut mihinkään. Mikä kolisee pitää ääntä. Mene.
pane sitä, jätä se. En ollut minä! Shit! Se ei ole se lino. Nyt on myös hyvä aika muuttaa. Tervetuloa HIV ja tervetuloa Kuppa ja AIDS ja monet muut mukavat. Hyi helvetti. Mut on ainakin Mörssäriin hyvä mukuus musiikin suhteen. Mm-hmm. Jep. Pois alta. Minä tulen nyt. Herkullinen liukumäki, kyllä. Uudestaan. Joo, ei. Ei terve, jos tuolta ei saa AIDSia tai muuta, niin se on siinä, kyllä. Eikä tuolla ole mitään. Turhaa meni sinnekin. Otti se apeni. Mut olen viemärissä. Kakkea. Paljon paskea. Ja hänellä hän on siis avohaava jalassa, kun häntä vedettiin juuri moottorisahalla akilleijänteeseen. Niin sinne menee nyt kaikki mukava paske sitten. Where's the exit? Ei kirkeeny mitään sellaisia, minä haluan... Okei. Okay. Halo. Minä haluan nyt tutkia asioita. Saanko sinut auki? Ei. Olet lukossa. Niin olette tekin. Mitä täällä on? Toivottavasti jotain hyödyllistä. No ei. Antaa tikkaat. No, vastustuskyky kasvaa. Vähän aikaa kuuskentelee tuolla, niin joo, ei pitäis tarttua mikä. Olisiko aamun kannattanut käydä kattoo se yksi ovi muuta siellä, mikä tuolla oli? Ihan vaan, paite vei. En tiedä, mutta nämä on niinku suoraan Silent Hillistä nämä huoneet kyllä taas. Boiler roomi. Dead man a beard. Paula pitäisi pelata Outlastit kanssa. Mulla on itse asiassa Outlast 1 ainakin. Kakkosta en muista, onko ladannut. Et kyllä ainakin 1 löytyy.
Siitä siis lisää pelejä minulle pelattavaksi. Missä mä oon? Periroiskeita. Ovatko ne minusta? On. Kauhean pienen haavan se sai muuten ihan vaan tälleen paitevei aikaa moottorisahalla. Nyt kun sitä tälleen tarkemmin kattelee. Oliko tylsä terä vai... Hyvää huomenta, Tapio. Se oli se Outlast Whistleblower aika hyvä. Ai jaa! Mä oon kyllä jo kuullut sitä, että sitä ollaan kehuttu. Vähän joka suunnasta, mutta itsellä ei oo mitään kokemusta vielä siitä asiasta. Ei! Se... Toi... Moro! Better hide. Better hide. Niin ihan sota varma, että se tulee tosta. Ollaan hiljaa, ne saadaan kalaa. En mä halua lähteä pois täältä. Täällä on ihan hyvä, jos mä jätän vaan juomaan kahvia silleen. Blow my whistle. Se kuulostaa, että tulee lähemmäs. Koska mähän en oo nyt missään kunnossa, että mä juoksisin sitä karkuun. Proximity. An enemy is within a certain distance, a discovery an enemy is aware of you. Eli heti kun sä oot mun iso silmä, niin sit sä tietää, sit se on nähnyt mut. Can't let him see me. Voisin mennä kyydessä. Sieltä tulta sinne vaan. Mitä sä riopit siellä? Nyt karhutkaa aina riopit, että syö välillä mansikoita. Tai mitä se toisaakin. Pustikoita. Käkyjä. Oravia. Se on edelleenkin se pyöri lippa pylly ja teurasta ajan pylly. No niin, menen nyt sinne. Kiitos. Silloin. Aivan hyvä.
Sitä selkeästi kinkuttaa nyt. Kenellä täällä? En ole täällä. En ole täällä. Move along. There's nothing to see here. Minulla on Ville hukannut. Se on töissä. Nyt tuosta se näkökulma. Mitä tää oli? Pääseekö tää piiloon? Mä jätän kauheasti tutkimatta asioita, mutta tuo... Se näki mut! Fuck! Eli piiru? Ei, mä en pääse. Oh my god! Melkein se oli väistettävä. Kerro, hyvä ja rauhoittuu nyt sen moottorisahan kanssa. Ei se tiedä muuta. Tuonne piiloo. Minäkin taas. Fuck! Minäpä teillä. Shit. No, älä! Mene nyt! Olis täällä jossain kaappiin, millä pääsä piilo? Mä olen kyllä saa. Tää on nää hidas, ettei tosi kaappi. Mä olen saatana vielä. Päätyksi käytävän opetusta. Täytyy nyt kiertää joku rankapäätössä kukaan. Tänne ei pääse. Se pisti mun lihoiksi. Pojalla on ihmeen iso tankki tuossa Hussen moottorisahassa. Ja sit kun se kaasutteleekin sitä vielä ihan silleen tosta noin. Eiku onks se tuoli muuta? Tuo ihan vaan tommonen käsö. Shit. Jep. Mä olisin kyllä pikkasen ollut enemmän paniikis ehkä tossa kohtaa jo. Hei moi! Mitä helvettiin, hirveä saha. Joo joo. Mis on noin? No näin, sama. Nyt se menee pois. Älä tuu tänne. Mene pois. Mikä nyt vituttaa noin paljon? Teurastajalla on huono päivä. Älä käy. Shit. No no niin just. Miten niin se muka näkee? Totta. Mitä kuhun kun tuot noin? No voi nyt vittu. Hei. Ai se näkee nyt siitä. Joo joo. Joo joo. Varpaat. Kautta likaisten varpaitteli. Jo sitten olis tuolla juoksemassa, niin eihän mä ainakaan tollaseen pieneen kaappiin mahtuis piiloon. Jaa jaa.
Käytävällä oli joku ovi, mikä oli. Mene mäkeä siis nyt. Suomalainen mies viinapullon jälkeen, kun polttopuita pitää kaataa. Kyllä. Ei tiedä, kaataa koko ja voi kuusta. Tämä mäntylä saa lähteä nyt. Niin. Find myself within. Darkness twisted me. No ihmekkä, se on hyvä peli. Pikkuinen vihan hallintaongelma. Nyt vaan joogaa ja hengitysharjoituksia siinä samalla, kun viilaa sahan terää terävämmäksi. Kyllä. Ah!
räjäytti sit jotain. Ei ole kannattanut rehuse siellä boilerihuoneessa. Katus! Just a few bumps, we're fine. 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 We will be once we're far away. Fine. A little further and we'll be fine. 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 Kyllä se kovempaa ajaisi kuin Jarinat ja Lappala. Fall! Fall! Kannattanut uudestaan paskevedessä mannerlaatat vaatimiseen vähän, jep. FG! Slot? Slot? Okay. Beware of traps at your feet. Disarm them whenever you find them. Missä vetussa minä olen?
No niin, nyt mäkin olen saanut jo jonkin sortin koronan niistä paskavehistä, ja mä juoksen tälle. Nyt tarvii tupakkia tai siirtää sit... Ja sit siirtää striimitalkkari. Ajattelin kuulla itsekin ihan samaa. Mä en varmaan tosta tasaa käymään röykyn. Mikä? Herra, oletteko huomanneet tuon järkyttävän finnin teidän kalassanne? Sillä kasvoi toinen pääsiin. Bodies found in Lakeside Town. Cause of death remains a mystery. More than a dozen mutilated bodies found in village of Elk River. Several residents unknown, unaccounted for. Okay. Ketä ei ole syytetty niistä? Ei. Hyi. Pillereitä! That's a goop! Goop juice. Goop juice. Hello? Anybody there? Ajattelin tässä kusella käydä sinne siellä tirkistelen, höpöttelen kuskalle minulle nyt. Häiritsee pilviseksiä. Juu. Torakoita. Torakeja kun he... Hei! Päivää. Are we awake? Oh, vittuuko lottoot? Is everyone else all right? The city? Whatever are you talking about? You are the only soul here. Right now. What? Niin right now vai? Onks tää sit aikaisemmin ollut jotakin? Mhm. Kuku. Ennen kuin seurataan tuota näistä, niin minä menen käymään näissä vaatääriä. Ei tapahdu mitään. Heili. Miksi? Ai, tosta se lyö. Mitä sä teet tästä? Tästä. Mistä sinä juokset? A hospital. This place is necessary for you. You're always welcome here. I've been hospitalized. I'm afraid I cannot answer that. Mix it. Please, sign in here. Without signing in, there is no way to ensure your future medical. Okay. Selkeä. This way, please. It smells like medicine. Ei nyt ihan kauhean hyvä puitteet siihen kyllä ole tota kuin niin. Mitä tippaa minä saan? Tersetsi. You are all right. Please, relax. Pidäks sä nyt kumihanska? Please, have a seat. Kumihanska käteen ja käske yskästäpää. What the hell? You mustn't fight it. This is for your own good. No! Stop! Okay. There now. You see? All better. Lady, am I going crazy? Huh? Now what makes you say that? I'll be waiting. Kiva. Tavallaan se pystyy kuollakin tällä kertaa. Mitä seuraavalla kerralla?
Ja nyt mä olen jossain helvetin metsä. Shit. What the hell is going on? Where am I? Niin kuin mä jo sanoin, sä olet metsässä. Kidman, where are you? Onpa jännä nappula nyt inventoriin. Pistä se tonne. Connelly! Älä nyt, kun minun on tässä bisneksiä kesken, minä otan tuosta vähän vihreätä limaa itselleni. Kutsuis. Täällä jotain muuta hyvää hyödyllistä tapelista. Kuka tummaa huuteli tää? Tuo ei sitä auto sisälläkään kyllä voi olla. Joo, moi kutsuis. Ei joinkis. Miksi täällä on pöytä? Blood. Follow the trail of blood. Kuulostaa aina hyvältä. Mä oon nyt ihan sata varma, mä missaan nyt jotakin. En tiedä, mutta rupee ukos tää. Niin näkeekin jotain nyt. Terveisiä Sodankylästä. Kiitos, kiitos. Terveisiä Purista. Kuis menee? Teillä katsojalla siis. Mulla on jotain nappia tai jotain. Ei. Minä vaan samoilen metsässä. Synkässä metsässä. Synkkää yksin puhelua harrastaa. Onko tällä niinku nyt joku oikein niinku suurempi tarkoitus tällä lehmällä tässä nyt? Ja mistä mä tiedän, mihin suuntaan mun pitää mennä? Seuraavaa valoa. Ehkä se on yksinkertaisempaa. Kaikki ne vihreät limat, mitä minä missään. Voi. There's a lantern. Paula, voitko mennä mun puolesta töihin? Hei, mä oon töissä jo. Hei! Tää on nyt mun väliaikainen työ. Mitä se jatkaa skruudaa siellä nyt? Toivottavasti se syö noita pähkinöitä tai perunoita, mitä nuo nyt sitten olikaan. Ei kyllä kuulosta kauhean houkuttelevalta. Hänen mutustelunsa. Halo. Se syö siellä. Mistä? Se on kannibaali. Connelly. Ei
Connelly. Se oli nopea. Kunta. Kuis sä liikut, kun mä kävelen? Et varmana kuollu. Nimimerkillä pelesi on juuri Resident Evil, niin minä en luota sinun. Ei sitten yhtään. Onko täällä jotain muuta kivaa? Panoksia. Tjus. Eikä mitä. Tyhjä laatikko. Herkele. Mikä on? Akesi tjus. Okei. Onks toi Leslie? Oh. Et taas siennu sekunti, mä otan täältä nyt vähän mehua mukaan. Lapukaa mehua. Leslie, älä juokse. Hurts! Whoa. Were you warning me about this? You were Leslie, right? I'm a police officer. Maybe I should help you. Should help you? Mitä nuo mömmöt tossa ilmassa? How am I gonna get you to a hospital? Hospital. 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 Hospital! Mä en jota sä tarvittiin. What the fuck? Ei. Nice. Synstamina. Joo, joo. Mhm. Tarviiko mun käyttää nyt näitä? Vapukamehua. Anna se minulle. Kiitos. Paljon vapukamehua minulle. Se on mun. Näin. Jos mä nyt en tuhlaa ainakaan niin ihan. Lisää vapukamehua. Sinä kävelit peilin sisälle. Oot ne ihan rauhassa. Marcellino. Hausten makkaraa. Mikä on tuo? Ota se. What the? Back here again. I must be losing it. Mm-hmm. You're a total nutcase. No niin, nyt. I don't know if that was a bad dream, or this is. Whatever is the matter? Ugh.
Am I that boring? Joo joo. No niin, istu taas penkkiin taas. Weapons, you say? Kyllä mä nyt ehkä ability ottaisin. Melee. Lisää elämää vai damagee? Kaksi tuhppo joo, 5 tonnia. 3 tonnia, 2 tonnia. Eli mä en saa edes vielä mitään näistä. Well shit. Katsotaan mitä weapons. Aha. Oi, oi, oi. No. Tuon. Oi! Se olisi enemmän panoksia kerrallaan. Mä pystyn ostamaankin täällä. Okei, okei. Now I understand. Jumalautta, mikä jysäri. Tässä kellokikkoa. Melkein taso. Mä pidän nyt semmoseen 5 minuutin pieni paussi. Mulla on kahvi tossa kyllä hyvin, mä käyn vähän ulkoiluttamassa keuhkojani tässä välissä. PRP. Onko mulla mukana?
Osa sulaa. Toi tonne ja... Jumalauta! Moro! En kuule kuin korviin. Roskasta. Terveiset sinnekin. Päijä. Terveisiä, terveisiä vaan sinnekin. Ja kiitos, kiitos. Jos mä sniikkaan. Mahtaakohan mulla ollut se veitsi vielä? Juu juu. Ilmeisesti on. Tuo tunnahtaa aamulla. Eskädys! En mä tiedä miten hyötyy tosta on, mutta... Isteereni. Vapukkamehu? No. Kukkuu, saatana! Ei täällä ole ketään. No sinne siellä se juoksee. Tulee Leslie Park. Minä olisin nyt kauhean kiinnostunut niistä vapukkamehuista. Panoksetkin olisi kyllä ihan kivoja. Onks toi collectible? Ei, mut siitä saa jotain. Oo, avain. Moro. Moro, moro, moro. Mitä nää on? Hey, are you guys from around here? I don't know where... Can't go on. Siinäpä on kauniita tapauksia. Miten minä voin heittää pullon?
sä silti kävele! Saan en kysyä, että miten. No ehkä niitä ne... Resident Evilin jälkeen mun ei pitäisi enää ihmetellä kyllä totakaan, että tuo noin, niin nekin nousi sieltä ihan hyvin. Onks vaikuttanut millaiselta peliltä? Siis tosi hyvä, ainakin tähän mennessä. Niin joo, kun mä en parantanut akkurasyy. Akkurasyy! Itse asiassa. Mä olen patsas, et sä huomaa mua. En mä päästä tosta muuta. Et sä huomaa, et sä huomaa, et sä huomaa. Nuku vaan. Ihan rauhassa siinä nukut. Ei ole mitään hätä. Ottaa nyt vähän rennosti. Mikä on tämä? Oko? No nyt on pahemman luokan COVID-19 siellä. Mm-hmm. Sulla on siisti huppari. Kiitos. Sopii kantajalleen. Täällä on reikä seinässä. Oho! Lisää tuli tikuja. Mä en luota sun. Sori. Nyt olis grillattua kanaa tarjolla. Onks tää mitään muuta? Ei. Kyllä ne on köyhä. Kelpaa. Ui, panoksia. Kelpaa. Haluaisin myös vähän vaapukkamehua. Niin voi sitten parantaa minun äkyräsyä. How do I... Nyt se liikahtaa liikaa. Ah, more parts! Ei, siinä sit. Eteenpäin sanon mummu luonsa. Meinaatteko jatkaa hipisaatanan kasausta vai onko se valmis jo? Se on valmis ollut jo pidemmän aikaa, että siinä on enää semmosia niinku pieniä hipostelun jäljellä. Semmosta niinku dekoreeraamista semmosta, että tarvis vähän ikkunoit tummentaa ja tämmöstä moi. No moroo! Mut siis joo, se on muuten kyllä ihan valmis, et ei oo sellaista. Sehän on soinutkin jo pitkään. Et... Ja mä kävin sillä Emma-kisoissakin viime vuonna jo. Ja sijoituin oman luokkani neljänneksi. Hävisin 2 pisteellä 3. sijasta. Ihan tyhmästä asiasta, mutta no, ensimmäinen kerta kun olin niissä, niin en voinut tietää. Hävisin ne 2 pistettä sillä lailla, mulla oli vääränlaiset ritilät tuolla oven kaiuttimissa. Siellä ei saisi mennä 2 euron kolikko osua tuohon kaiuttimen kalvoon. Et siinä täytyy olla semmonen sen estävä ritilä. Niin siitä tuli miinuspisteitä 1/2. Mä en pysty sniikkaamaan. Hoopa, tersa. Et sä näe mitään, jos mä otan sit yhtäkkiä tämmösen pullonappoon. Me katsoo mitä tuolla. Me
Mene. Ei! Pitänyt noin tehdä. Tuossa on tyhmä. En mä sun viit polttaa. Unohdin mistä nappulasta tämä sniikkaa. Ammuin sitä vahingossa selkään. Se nyt ei varmaan ole yllätys. Musta on kyse. Pakko tutkia kaikki, jos täällä olisi vapukamihua. Mitä enemmän mehua, sen parempia juttuja. Onko uusia projekteja edessä? Ei näillä näkymin. Villellä nyt on se herranmallin Volvo, se Volle 2.0, mutta sekin edistyy hitaasti, mutta varmasti. Et ainoa nyt, että mulla saattaa tulla uusi aihio. Miksi tuolla on tollanen tuikku kädessä? Niin, mulla saattaa tulla uusi aihio tässä jossakin kohtaa, mutta siihen tulee se sama setti, mikä mulla nyt on tuossa nykyisessäkin autossa. Pääseekö tuonne? Olisin kauhean kiinnostunut menemään tuonne. Mutta se sitten joskus ja jouluna. Se uusi projekti, jos tulee. Nämä on täynnä. Lisää pateja. Yes. Tässä oli jotain muutakin. Pullo! Don't mind if I do. Missä se äijä meni? Tossa. Kyllä aika sokea on. En sanonut sun sokeaksi. En ollut minä. Ja katsoa mitä tuolla. Hyi, mitähän te nuo pitää? Et sä huomaa. Tää huomas. En mä äly tarpeeksi nopee. Toisin sanoa. Ei ku päähän piti ampua. Kiitos. Jätiks mä teidän oikeas? Kato, panoksi, jes. Hei, torsi. Nice. Paljastatko merkkiä mallia? Joo, siis tämähän on ollut siis jo pitkää puheena. Oikeastaan. Chrysleri. Edelleen. Ja eikö niin noille vaan noit. Chrysleri edelleen. Mutta toi 300 se olisi sitten se uusi. Kun tuo PT menee sit todennäköisesti mun vanhemmille. Ei. Älä käänny. Kiitos. Tässä oli jotain muutakin nyt tässä matkalla. Tässä oli varmaan pullo. Joo. En ole nyt katsellut niitä vapukamehuja. Perkele. Se 300 se on ruma kyllä. Sanoitko sä Phantom Lookalike rumaksi? Sujaako Phantomi pienellä erolla? Ja kun sit taas kattoo, ketä sitä ajaa, ja kattoo mun nykyistä kulkinet,
jos Phantom lookalike on ruma, niin mikä PT sitten? Map fragment. Pitäisikö mun löytää näitä nyt useampiakinkö? Kukki. Apuka mehua. Lisää apuka mehua. Aina minulle. Kiitos. Ja tonni kasasta taas. Mä en nyt luota sun. Oh. Paljon vapukkamehua. Kyllä nyt kelpaa. Ai mä pääsen tuon piiloon. Miks mun tarvis mennä piiloon? No kyllä nyt on. Meinasin juosta. Jos en nyt juoksis kuitenkaan. Hold. Okay. No joo, se PT-ryösi on kyllä rumempi esittää liikaa. Lisää panoksia. Hyvä juttu. Eikä tässä mitään haittaakaan polttaa näitä. Nyt mulla on nuoki täynnä. Hyvä. Lisää. Vähän nyt ehkä häiritsee tää, että mä pääsen nyt joka paikkaan piiloon. Miksi mun tarvis mennä piiloon? Kysymysmerkki. En mä nyt mitään torksia tarvita. Rokoomikko! Tää käyttäviä. Täytyis katsoa läpi. Joo, mä tuun sun vaan ihan kohta. Odota nyt hetki. Ellei mä saa sua juoksee tosta. Sit sä posaarat. Kyllä. Ensin mun täytyy kyllä disarma toi. Et saa mitään enää. En ole täällä. En ole täällä. En ole täällä. Missä se on kiinni se? Ei oo mitään missään nyt. Onks niitä kaksi täällä? Älä käänny vielä, älä käänny vielä, vittu sä käänny. Joo, ohi. Ei! Mun täytyy parantaa mun sniikkiäni. Sehän... on kaikki hyvin. Missä täällä mun toinen on? Korona. Meinasin sit juos noihinkin. Se ei välttämättä jos sekään ihan hyvä asia. Pössit. Voi sattuu jalka. Mä en edes tiedä mitä helvettiin noin partseille edes tekee. Jaa, se alkoi sulla ja ruokapossi ohjeet, et se ole ku palataan. Jees. Kiva kun poikkasit. Oh, lisää vapukamehua. Siis niinku, mikä järki on lämmittää näitä kämppejä? Oh. Älä nyt viitti. Noni.
tosin niistä pulloista ei ollut kyllä tähän mennessä kauheasti hyötyä, kun mä en oikein osaa sniikata sillä tehokkaasti. Jeesus, ristus näitä. Täytyy ilmeisesti nyt vähän katsella ympärille, etten mä vaan koikkaloikkaa täällä minkä kerkeä, jos mä olen jossain vitu karhukaupassa seuraavaksi. Siis onks se tuolla sisällä vai? Tossakin on yksi karhurauta. Haha. Se on sisällä. Sinä on sitä päähä kuitenkin. Jos mä nyt lakkaan käyttämästä noita pulloja, niistä on helvettiä hyöty. Edwig? Ja siinä oli dynamiittia. No sepä kiva. Täällä voi olla niitä saatanan karhurautoja. En tiedä, mutta tossa on joku tuollainen. Meinasin juosta siihen. Mihin se on kiinni? Missä se on kiinni? Tossa. Ajattelin nyt ihan vaan kääntyä siihen, mutta sulla oli vähän liian pitkä askel. Eli näistä on siis ihan hyötyä. Missäköhän talous niitä oli lisää? Eikö mä taas ihan jossain lähellä? Voisin hakea ne minua pois. Tuli hikuja. Täällä. Yes. Ei vissiin sit men takaisin enää.
Mihin helvettiin se? Siellä on bileet. Mihin helvettiin se Leslin häipä? Hei, tässä on joku hökkeli. Kenä joku intute hökkeli. Jees oikein. Papukamilla. Kiitos. Niitä on kyllä niin paljon. Mä en rupee niitä kyllä nyt tappamaan mitenkään sen erityisemmin. Huomenta! Huomenta, huomenta. En ole täällä. En ole täällä. A, tossakin on joku. Oi. Paski. Tätä mitään huomaa, jos mä taas näyttelen välistä tulee näpistä sytösti. Keskity sä siihen vaan. Ja nää muut näkyy nyt sitten. Jep. Mut tää on muutenkaan mitään elintärkeetä. Ei varmaankaan ole. Näin leikata. Älä. Moro. Pitää mennä. Hyvät oli bileet ja silleen. Katsotaan joku suhteen. Jäi ruoka uuniin. Shit. Better get out of here. Mhm. God damn it. Kukistokin taas. Tää auttaa liikaisten varpaitteni. Miksi se liikkuu? Miksi tuo liikkuu? Nähdäänkö me se kohta kokonaan toi tyyppi tuolla? Hyvin. Eikö siellä ollut mitään? No he. Close the horn. Oh, the horn. No on täynnä. Oh, eikä yhtään vapukkamehua. Eiks, kun se mua on siellä, mutta tuo... Mä en nyt kyllä, ei. Pystyks mä polttaa tai pysty? Eikä yksikään ollut niistä.
Better sneaky sneaky. Miksi tuo ovi auki? Se must be the wind. En ollut minä. Shit. Peskä tuli. Ai tota ei pysty hajottaa. No he. Täälläkin on ihan varmaan jotain karhurautoja sun muut. Mä vaan onnellisesti juoksen niihin, kun mä en osaa varoa niitä. Herra Jumala sentää päivä. Tuo kuinka soikkuu? Oh. Apukalina. No alkaa ihan hyvin olla tota jo. Polttaisko ton vai ei? Ihan turhaa osin polttanut sen näköjään. Hei, saaks mä tän? En. Onks tuo peili? Jossain on peili. Mä en nyt luota mihinkään, enkä kehenkään. Minulle aikaisempaa, mutta menee sinäkin. Mä vaan jäädyin. Niin, et se ei anna mun yrittää kuin kerran. Okei. Okay. Now I know. Mitäs muit kivoi? Oi, mitä oli? Mehua! Mikä on tuo? Leslie!
Sori, mutta mä en nyt tule kattoo teitä siinä vielä, kun mä käyn nyt vähän laittamassa mömmöjä isheeni. You should find this useful. Miksi mä voin seilata? Oi, lady! Miksi mä voin seilata? Where are you going? This way, please. Nytkö tulee se pallitarkastus vai? Mut pyydetään takahuoneeseen. Where are you taking me? My thought exactly. You don't talk much. Mikä on tämä paikka? Hei, kahvia! Helvetin vanha tietokone. Aha! Aiken. Niin mun täytyy löytää kaikki palaset ennen kuin mä pystyn niinku laittamaan niitä. Well, that's a lot of shit. Oho, oho, oho. Mihin se meni? Ai, Detective Castellanos? Joo. Do you have a key like this? Yes. Kyllähän minulla on. That key will allow you to open this door. Valintoja. The contents are yours. Please come back whenever you need to. Harppuunoita. Nyt minä voin metsästää valaita. Tuonne ei saa mennä, miksi ei? Haluaisitko sinä sörkkiä vähän minun aivojani? Minä tarvitsisin sitä vähän lanttulekuria. No se ei kyllä puhu paljon. Otetaas täältä nyt sitten 5 000 seuraava. Hyi helvetti. Ei damak, ei. Agony bolts. Ai mä pystyn niitäkin upgradeaamaan. How convenient. Katsotaan nyt, jos mä nyt... Ei. Abilities. Eiks mä siis niinku mitään muuta pysty? Sprinttiä mä nyt en ehkä tarvi vielä. Mun tarttis kyllä sitä hiipimistä nyt kyllä vähän
Mut kun sitä nyt ei oo mahdollista. Decisions, decisions. Tulis 3 000, hei. 4 sekuntia. Onko se väärti? Sitten akkurasy. Thank you. Hei Dori. Kun mä nyt pystyisin seivaamaan. Yes, I can. No. Kellokin rupee nyt sitten klikkaamaan jo sen verran, että minun täytyy kohta pitää pieni ruokapaussi. Sitten mun täytyy muutenkin jatkaa päivän muihin hommiin. Mut jos mä vaikka pitäisin tänään vähän myöhemmin sitten vielä liveä tästä samasta jutusta. Joo. Ei mitään. Voisin tänään myöhemmin. Selvää aikaa en tiedä vielä. Katsoo sitten. Mutta seurakkaa tubea. Laittakaa ilmoitukset päälle, niin tiedätte koska mä tuun live. Laitan myös omaan Facebookin noihin storeihin ja instastoreihin sen, että koska mä menen liveen. Niin jos joku seuraa sielläkin, niin sieltäkin sitten näkee. Ei mitään. Kiitos teille, kun olette messis, ketkä pystyivät, ketkä tuli moikkaa ja silleen. Me nähdään tänään myöhemmin.